Seriffi. Voi jumalauta, sä tiedät varsin hyvin, että... Sitä mä oon rumana, sen takia se mun perässä on. Mä haluus täältä alkaa lähteä semmoseen jätkän takia. Varmasti, mut kannattaako nyt lähteä tonne? Mä en saa susta mitään irti reijitettynä. Mitä sä nyt on siitä kyse, että onks mä ruma vai en? Sä jätkää pistää meidät tuomiolle, jos me heität tehdä jotain ensin. Niin, tai sit lähdetään pois täältä. Eihän tosissaan, niin kuin mä sanoin, ei sen näköisen jätkän takia. Totta. Missä se on? Tuolla. Et ala kuitenkaan pistää sitä hemmetin sipulia ruokaan, vaikka mun palo olisikin 50-50. No se olisikin sen reijittymisen hyvä puoli. Mä saisin laittaa sipulia ruokaan, Mirso. Mulla on idea. Mulla on pyssykässäni vain yksi lapualainen jäljellä. Se riittää meistä jommankumman muiluttamiseen. Laitettaisko arpajaiset pystyyn? Ok, tehdään näin. Selvä, aloitamme siis sunnuntai-arpajaiset. Yksi arpa kuudesta voittaa. Koska minä olen ylin lainvalvoja, minä saan aloittaa. Nyt on mun vuoro. Missä se on? Tuolla. Laittaa sipulia mun keittoon!